No niin, sehän polttoaineet vielä. Ja, nyt tehdään tämmönen pikku päivitys näihin kesäurheiluihin ja kokonaisuutta ja mitä on tapahtunut ja näin poispäin. Ja tässähän on tapahtunut nyt semmonen homma, että polttokoran varresta on irronnut kesän aikana 17 kiloa tavarata. 17 kiloa, se on helvetinmoinen määrä. Ja tuskipa sitä eppeliä tähän oli ja tuskipa sitä kukka uskonut. Mutta minä itse tiesin kyllä se, että mitä minä tulen tekemään. Vaijossa 4 kuukaudessa tämä on tapahtunut ja mitenkä sen nyt parhaiten huomannut, niin se on ollut vuotteet. Mullahan nyt on kaikki vuotteet vähän tämmösiä telttoja. Mutta housussa nyt lähettää liikkeelle, niin nämä housut mulla oli, nämä housut mitkä mulla on nyt tässä, niin nämä on ensimmäiset housut, mitkä on silloin jalassa, kun kaikki lähti liikkeelle. Elikkä ne vetää tän pois. Näin. No sieltä löytyy sen seuraavat housut. Nekin vetää tän pois. Ja sieltä löytyy sitten viimeiset housut. Nämä housut mulla on ollut viimeis jalassa vuonna 2011. Elikkä silloin just kun minä urheilin 2011 minä urheilin eniten. Ja silloin on viimeis nämä jalassa ja nämä on 6 numeroa pienemmät. 6 numeroa pienemmät housut kuin nuo mitkä mulla oli kesän alussa vielä ihan ensimmäiset. Elikkä siitäkin pystyi niinku havainnoimaan, että paljonko sitä tavaroita on lähtenyt. Nuo ihan ensimmäiset on vitu isot. Ja näin sinä kävi ja mitä minä haluan sanoa vielä, niin kaikki on mahdollista niin kauan kuin on tahtoa. Jos on kovaa tahto tehdä jotta, niin kaikkihan on mahdollista silloin. Että ei kannata jäädä tulleen makkomaan. Eikä mulla tuli se yhden vuoden aikana se notkahus ja milloin minä jäin makkoomaan siihen tulle. Ja aikani surkuttelin tiettyjä asioita ja paino nousi. Ja samalla laitetaan sen terveys, kun siellä aina niitä lässyttäjiä on, että pitäisi olla esikuva ja näette mallia, niin tehkee perässä. Ciao!